Joka vuosi noin 5000 Suomessa asuvaa naista sairastuu rintasyöpään. Tämä tarkoittaa, että 1/7 naisesta sairastuu rintasyöpään jossain elämänsä vaiheessa. Yli puolet sairastuneista on 50-vuotiaita tai sitä vanhempia. Syöpään voi sairastua kuka tahansa. Koska rintasyöpään sairastuu niin moni, kutsutaan Suomessa kaikki 50-69-vuotiaat naiset noin 2 vuoden välein ilmaiseen seulontamammografiaan eli rintojen röntgenkuvaukseen. Mammografiassa on mahdollista löytää rintasyöpä hyvin aikaisessa vaiheessa, jolloin sen hoito on usein helpompaa. Noin 2/3 50-69-vuotiaiden rintasyövistä löytyy seulonnan avulla. Loput huomaa terveydenhuollon ammattilainen tai sairastunut itse. Seulontaan osallistuminen on erittäin tärkeää kaikille naisille. Saat kutsun seulontamammografiaan joko sähköisesti tai postissa. Kutsussa näkyy sinulle varattu aika. Kutsu saattaa sisältää muutamia terveyteen liittyviä kysymyksiä, joihin tulee vastata etukäteen. Kutsussa on puhelinnumero, johon voit soittaa, jos sinulla on kysyttävää, tarvitset apua tutkimukseen osallistumisessa tai jos sinun täytyy vaihtaa sinulle varattua aikaa. Tutkimukseen ei tarvitse erityisesti valmistautua, mutta pukeudu vaatteisiin, jotka on helppo riisua. Ota mukaan Kela-kortti, passi, henkilökortti tai ajokortti. Käynti kestää noin puoli tuntia. Ennen kuvantamista röntgenhoitaja kysyy sinulta terveyteesi liittyviä tietoja. Tärkeitä tietoja ovat esimerkiksi se, onko rintojen alueelle tehty leikkauksia, onko perheessä ollut rintasyöpää sekä milloin ja missä rinnoista on viimeksi otettu röntgenkuvat. Ei hätää, jos et pysty vastaamaan kaikkiin kysymyksiin. Ennen tutkimusta ylävartalo riisutaan paljaaksi pukuhuoneessa. Huivia ei tarvitse ottaa pois. Koruja ei tarvitse yleensä riisua, mutta suuret korut kannattaa jättää kotiin. Kuvaus kestää alle 5 minuuttia. Röntgenkuvat otetaan molemmista rinnoista 2 eri suunnasta. Yhteensä otetaan 4 kuvaa. Kuvauksen aikana laite puristaa rintaa muutaman sekunnin ajan, jotta rinta pysyy paikallaan ja rintakudoksesta saadaan tarkka kuva. Puristus voi tuntua epämukavalta, mutta hoitaja pyrkii aina huolehtimaan, että tutkimus ei aiheuta liikaa kipua. Röntgenkuvat tutkitaan 2 eri röntgenlääkärin toimesta. Jos toinen heistä haluaa tehdä jatkotutkimuksia, sinun otetaan yhteyttä 3 viikon kuluessa. Tarvittaessa sinut kutsutaan lisätutkimuksiin, kuten ultraäänitutkimukseen tai uuteen röntgenkuvaukseen. Joskus voi olla tarpeen ottaa näyte rinnasta. Saat kutsun seuraavaan seulontamammografiaan noin 2 vuoden kuluttua. Seulontojen lisäksi sinun olisi hyvä itse tutkia rintasi säännöllisesti. Rintojen tutkimiseen kuuluu 2 vaihetta. Katso ensin rintojasi hyvässä valaistuksessa peilin kautta. Seiso suoraan peilin edessä, ensin kädet alhaalla ja sitten kädet ylös nostettuina. Tutki molemmat rinnat. Muista tarkistaa iho myös rintojen alta ja sivuilta. Kiinnitä huomiota rintojen kokoon ja muotoon sekä ihon ja nännien muutoksiin. Purista nännejä kevyesti nähdäksesi, tuleeko niistä vuotoa. Tämän jälkeen tunnustele molemmat rinnat huolellisesti. Asetu selin makuulle. Mikäli rintasi ovat suuret, voit laittaa tyynyn selän alle, jotta rinta asettuu paremmin rintakehän päälle. Tunnustele koko rinta pyörivin liikkein, sormet suorina ja yhdessä. Toista 3 kertaa. Käsi vartalon vieressä, käsi suoraan sivulle ojennettuna ja nostettuna pään yläpuolelle. Jos huomaat jotain huolestuttavaa, ota yhteyttä terveydenhuoltoon.